Saavutettavuuslaatukortti. Saavutettavuuslaatukortin tavoitteena on, että oppimisympäristö ja sen sisällöt ovat kaikkien saatavilla erilaisilla päätelaitteilla ja erilaisissa käyttötilanteissa. Ja myöskin siinä huomioidaan erilaiset oppijat, oppimistavat, rajoitteet ja vammat. Laatukriteerit pohjautuu seuraaviin suosituksiin. Keskeisimpinä näistä verkkosisällön saavutettavuusohjeet VCAG 2.0, joka on V3C:n tällainen laatima suositus. Ja tästä Papunet on tehnyt dokumentit saavutettavuuden arvioinnin tueksi, ja näitä myös on käytetty apuna. Julkishallinnon verkkopalveluiden laatukriteeristö- ja arviointityökalu on siinä mielessä ollut apuna, että näemme tässä saavutettavuuden laajempanakin asiana kuin pelkästään esteettömyytenä. Koko tätä materiaalia on peilattu verkko-oppimateriaalin laatukriteereihin, jonka OPH-työryhmä on laatinut 2005 vuonna. Ja sitten tämän VCAG 2.0 suositusten lisäksi olennainen on tämä STIVI-suositus, eli saavutettava tieto- ja viestintäympäristösuositus, jonka on laatinut ESOC-verkosto Esteyten korkeakoulu. Laatukortin rakenne on kolmitahoinen määrittelyvaiheessa, että millä tasolla oppimateriaali ja oppimisympäristö on erilaisten ihmisten käytettävissä. Ja myöskin sitten tämän jälkeen on 3 kriteeriä sisällöntuottajalle ja 4 tekniselle toteuttajalle. Eli sisällöntuottajan osalta on tällaisia, kun opintokokonaisuus löydetään helposti. Sisältömateriaalit ja tehtävät ovat kaikkien saavutettavissa. 3 olemassa oleva valmis materiaali testataan ja korjataan. Ja tästä tämä kohta 2 on se, mitä me tänään käsitellään. Eli käytännössä kyse on materiaalin ja sisällön esteettömyydestä. Tekniselle toteuttajalle on tällaisia kohtia kuin oppimisympäristö noudattaa yleisiä saavutettavuussuosituksia, oppimisympäristöä voidaan käyttää eri kielillä, oppimisympäristö toimii erilaisissa teknisissä ympäristöissä ja navigointi ja tiedon löytyminen on tehty mahdollisimman helpoksi. Sen verran tässä kuitenkin määrittelyvaiheen näitä kriteereitä. Nämä pohjautuu OpenEdin MOOC-kriteereihin, eli siihen, että mitkä 4 kriteeriä tulee täyttyä, jotta voidaan nähdä, että verkkokurssi olisi MOOC, eli tämmöinen massiivinen avoin verkkokurssi. Lisää tästä voidaan lukea muun muassa Teija Lehdon kirjoittamasta MOOCin käsite uutta avointa energiahankkeesta. Tämä dokumentti löytyy hankesivustoilta. Ensimmäisenä, voiko kuka tahansa osallistua ilman pääsyvaatimuksia? Tarjoako verkkokurssi opiskelijoille täyden oppimiskokemuksen maksuttomasti? Tämähän ei tarkoita sitä, etteikö esimerkiksi todistus voisi olla maksullinen. Voiko verkkokurssille osallistua kuka tahansa, jolla on internetyhteys? Eli minkälaiset laitteistot on käytössä ja onko tämä tuotettu sillä tavalla, että erilaiset ihmiset kuka tahansa voisi osallistua. Ja tämä pääsyvaatimus liittyy nyt ehkä tähän osaamistasoon, että täytyy olla jotakin aikaisempaa koulutusta. Ja sitten 4. OpenEd-kriteerinä on tämä skaalautuvuus, eli tähän pitäisi massiivinen määrä pystyä osallistumaan ilman, että opettajan työtaakka tai nousee, tai sitten, että tämän ympäristön tulee kestää tämä määrä. Ja meillä on tässä 4. sitten tähän saavutettavuuteen liittyen se, että sisällöntuottajien, suunnittelijoiden ja muiden toteuttajien tulisi tuntea saavutettavuusvaatimukset ja heidän tulisi osata hyödyntää niitä työssään. Ja mennäänkin suoraan tähän sisällöntuottajien, eli tähän keskeiseen materiaalin esteettömyyteen. Tällä laatukortilla tässä on 11 kysymystä, joilla voidaan tarkentaa, että onko sisältö ja materiaalit ja tehtävät esteettömiä. Ja nämä kyseiset kysymykset niin on semmoisia ympäristöriippumattomia, että ne koskee mitä tahansa materiaalia, oli se toteutettu sitten Wordillä, PowerPointilla, Excelillä tai millä vain.
niin sama pätee kaikkeen, mutta minä näytän tässä esimerkkejä, jotka on tehty esimerkiksi PowerPointilla tai web-sivu esimerkkejä niin tuolla WordPressillä, mutta että samaa sovelletaan niin kuin muuallekin. Keskeisenä on se, että kaikella ei-tekstuaalisella materiaalilla, kuten niin kuin grafiikalla ja kuvilla, tulisi olla tekstivastine. Tässä näytän PowerPointissa, millä tavalla tekstivastine lisätään. Tartut kuvaa ja hiiren oikean näppäimen alta tulee tämä muotoile kuvaa ja sieltä koko ja omet valikosta löytyy vaihtoehtoinen teksti. Kuvaustekstiin kirjoitetaan sen kuvan sisältö, kuvataan siinä kuvaustekstissä. Ja se on se teksti, minkä ruudunlukija lukee sitten ääneen. Ja samalla tavalla tässä WordPressin mediakirjasto lisätään kuva ja laitetaan sille alt-teksti, jonka ruudunlukija lukee ääneen. Videoilla ja äänitiedostoilla tulisi olla kuvaus ja tekstitys, tai sitten vaihtoehtoisesti pitäisi olla joku muussa tiedostomuodossa sitten esimerkiksi tekstinä se videon kertoma sisältö. Tässä nyt esimerkiksi YouTubessa niin vain kirjoitetaan nämä tekstit ja laitetaan ne tuolla paikoilleensa, ja nauhoittaessa täytyy vain huomioida, että tekstille jätetään sellainen tila, että se ei peitä kuvaruudulta näkyvistä mitään olennaista sisältöä. Tekstityksellä on sekin etu, että aina ei voi käyttää tai kuulla ääntä. Voidaan olla sellaisessa käyttötilanteessa, että joudutaan laittaa ääni pois päältä ja kuitenkin saadaan tämä sama sisältö. Linkkitekstiin tulisi olla sellaisenaan ymmärrettäviä ja linkkien saavutettavia. Päivi Rajaorko tästä jo meille kertoikin, ja tässä vielä nämä esimerkit. Eli linkkitekstiin tulisi kuvata sitä kohdetta, mihin linkki johtaa, mihin ollaan menossa. Katso täältä lisää, niin tämä täältähän ei kerro, että mihin tämä on menossa tämä kyseinen linkki. Eli ei näin. Sitten katso lisää ja on koko pitkä urli, niin myöskin tämä voi antaa huonon käyttökokemuksen, jos meillä on useita näitä linkkejä, niin ruudunlukija lukee nämä kaikki ääneen, ja se ei tosiaankaan ole kovinkaan varmasti mukavaa. Se on aika aikaa vievää. Linkin voisi upottaa tämmöisen linkkitekstiin, jolloin ruudunlukija lukee tämän tekstin ja käyttäjä tietää, että mihin hän on menossa. Ja linkin tulisi aueta samaan selainikkunaan, jolloin muun muassa back-nappula toimii hyvin, ja sellainen käyttäjä, joka ei näe, niin ei hämännyt, että mitä ihmettä nyt tapahtuu. Jos aukeaa uusi selainikuna, niin hän ei näe, että mitä siinä tapahtuu. Jos linkki aukeaa uuteen selainikkunaan, niin siinä voisi samassa olla siinä yhteydessä kertoa, että tämä nyt aukeaa uuteen selainikkunaan. Ohjeet tulisi toteuttaa niin, että niiden ymmärtäminen ei vaadi pelkästään kykyä kuulla tai nähdä. Eli esimerkkinä tästä liikennevalot, niin siinä punainen ja vihreä aukko on eri värisiä ja ne on myös eri asennossa. Ja sitten ei pelkästään tämä visuaalinen, vaan myöskin sitten ääni kertoo, että milloin ukko vaihtuu ja milloin on lupa ylittää tie. Materiaalin yhteydessä tulisi ilmoittaa selkeästi ja hyvissä ajoin, mikäli se ei ole esteetöntä, mutta toki me ajatellaan, että tässä hankkeessa materiaali tulisi toteuttaa esteettömästi, keskeinen materiaali varsinkin. Sitten sellainen, mikä monesti unohdetaan, niin otsikoiden sisältö ja taulukoiden muotoilussa tulisi käyttää tyylejä. Ja mitä se sitten käytännössä tarkoittaa, niin näytän tässä Wordissä. Tämä pätee siis ihan kaikkeen, mutta näette täällä Wordin yläosassa nämä otsikko 2, 3 ja näin poispäin, niin käyttäkää niitä jäsentämään tätä sisältöä, jolloin nekin henkilöt, jotka eivät näe, niin voivat sitten selata tätä sisältöä ja saada semmoisen kokonaiskuvan tästä rakenteesta näiden otsikkotasojen perusteella. Samoin listoissa, jos on listoja, niin käyttää niitä olemassa olevia listatyylejä ja näin poispäin. Täältä voisi ehkä niin katsoa, että täällä näin näkyy sitten tämä WordPressissä, miten sielläkin on nämä samat otsikko 1, 2 ja 3. Ja nämähän on sitten
1, 2 ja 3 näin niin kuin HTML-koodissa, jos katsotaan. Materiaalissa olevat tekstit tulisi olla ohjelmallisesti luettavissa eikä esimerkiksi kuvana. Ja tämä tarkoittaa sitä, että kun skannaatte esimerkiksi tekstitiedostoa, niin skannattakaa se tekstinä, jolloin se ei tarvitse alt-tekstiä, vaan se on suoraan ruudunlukijalla luettavissa. Monet readerit nykyään muuttavatkin kuvat tekstiksi, jos ne huomaa, että se on tekstiä. Ja yksi tuttu esimerkkihän on tietenkin logot, joissa onkin suotavaa, että teksti on kuvana, koska halutaan, että se logon tunnettuus ja muoto säilyy eri ympäristöissä. Tekstin ja taustan väreillä välillä tulisi olla riittävän suuri kontrasti. Vaalea teksti tummalla taustalla näkyy hyvin, tumma teksti vaalealla taustalla on myös selkeää ja luettavaa, mutta sitten kun värien valoisuus alkaa lähetä toisiaan, vihreä ja sininen on tavallaan samanarvoisia värejä, niin sitten lukeminen vaikeutuu ja voitte tätä niin testata, että milloin ollaan rajoilla, niin esimerkiksi tulostamalla ihan mustavalkotulostimella ja katsomalla, että miltä se näyttää niin harmaan sävyllä, että kuinka hyvin erottuu tekstitaustasta. Tekstin koko tulisi olla riittävän suurta, tai sitten sitä pitäisi pystyä suurentamaan käytettävyyden kärsimättä. Tämä jälkimmäinen kohta on oikeastaan tämmöistä teknistä saavutettavuutta, eikä niinkään kuulu tähän, ja varmaan siirretäänkin jatkossa toiseen kohtaan. Tässä nyt on meidän hankesivusto esimerkkinä siinä. Minä itsekin tätä käytän yleensä semmoisena 175%, koska mulla on suuri näyttö. Ja tätä voi ihan hyvin suurentaa ilman, että käytettävyys kärsii. Myöskin sivuilla monesti nähdään sellaisia plus- ja miinustekstin suurennuspainikkeita ja sitten myöskin ihmiset käyttää tällaisia apuvälineitä, ruudun suurentajia, joilla pystyvät sitten lukemaan suurempana. Ja tämähän on esimerkiksi kun väestö ikääntyy, niin näkö heikkenee ja pienen tekstin lukeminen vaikeutuu. Sitten tällainen, joka liittyy sisällöntuottajilta sivun lukemisjärjestykseen, lähinnä PowerPoint-tiedostoissa ja sitten teknisen käytettävyyden tai saavutettavuuden osalta sitten sivuston lukemisjärjestykseen. Ja näytän siitä nyt tämmöisen pienen esimerkin PowerPointissa. Täällä järjestä valikosta valintaruutu, niin kaikki tämmöisen listauksen tämän sivun sisällöstä. Ja tabulaattorilla voit kulkea näppäimistön tabulaattorilla näitä elementtejä pitkiä nähdä, että missä järjestyksessä ruudunlukija lukisi ne. Ja nyt voitte tästä huomata, että tämä menee ihan sikin sokin missä järjestyksessä hyvänsä. Ja käyttäjä voisi saada tästä aika epämääräisen kuvan, jos hän ei näkisi, vaan ruudunlukija pelkästään lukisi. Tätä järjestystä voi vaihtaa tarttumalla tuolla listassa olevia elementteihin ja rojaamalla niitä hiirellä paikasta toiseen. Ja tämä kulkee niin kuin alhaalta ylöspäin, tämä lukujärjestys. Ja siinä vaan siirrellään sitten oikeaan järjestykseen näitä elementtejä. Sitten keskeistä tietenkin on, että tämä olemassa oleva ja valmis materiaali testataan ja korjataan. Ja tämän testauksen tulisi olla monipuolista prosessia eri vaiheissa. Voidaan käyttää itse testaamisen apuna voidaan käyttää tarkistuslistoja, niin kuin näitä Papunetin dokumentteja tai sitten automaattisia validaattoreita. Voidaan myöskin testata oikeiden käyttäjien avulla. Meillä tässä hankkeessa, kun toteutetaan näiden sprinttien aikana nämä MOOCit, eli moduuleittain sprinttien eli kehitysjaksojen aikana, niin kehitysjakson lopuksi opiskelijat opiskelevat tämän kyseisen moduulin ja antavat siitä palautetta sekä teknisen toimivuuden että sisällön osalta. Ja sitten voidaan hankkeen aikana korjata sekä ympäristöä että materiaalia. Testaamisesta voisi sanoa, että jos meillä on vaikka Office-ohjelmia, niin täällä on tehty testaaminen, saavutettavuuden testaaminen erittäin helpoksi. Ja sitten ne
sivujen testaamiseen on erilaisia validaattoreita. Täältä nyt näytän, että esimerkiksi tiedostovalikosta niin tarkista ongelmien varalta, tarkista helppokäyttöisyys, saahan tarkistuksen tulokset ja ohjeet, miten korjataan. Virheet on tämmöisiä pahimpia, eli käytännössä ihmiset, toimintarajoitteiset henkilöt eivät voi lukea sitä sisältöä ollenkaan. Ja vihjeet on merkki sisällöstä, jota toimintarajoitteiset henkilöt niin he saavat sen, mutta se voi vääristyä se tulos. Esimerkiksi niin tämä lukemisjärjestys dialla oli tämmöinen seikka. Ja sitten vain korjataan nämä virheet ja yleensä sitten voidaan käyttää tämmöistä automaattista validaattoria web-sivun tarkistukseen. Myös sisällöntuottajat voivat tarkistaa, että ovatko muistaneet kaikki alt-tekstit ja vaikka, että minkälaisia ne alt-tekstit on. Meidän hankesivulla nähdään 4 erroria ja ne liittyy nimenomaan näihin, että kuvilta puuttuu vaihtoehtoiset tekstit, eli ne jää kokonaan sitten saavuttamatta. Oma asiansa on sitten tietenkin, mitä nämä validaattorit eivät voi tarkistaa, niin on se, että mikä se teksti on, että onko se oikeasti kuvaava. Ja tässä on mukava semmoinen, tässä validaattorissa, että voidaan myös kontrasti tarkistaa helposti. Ja tämähän näyttääkin, että tämä uutta energiateksti ei kuvan päällä ole kovin luettava, eikä erotu selkeästi, sitten harmaat tekstit eivät näy kovin hyvin. Ja täällä oli muitakin, muun muassa valkoinen teksti vihreällä taustalla oli semmoinen. Ja myöskin vihreä tausta harmaalla, tuolla näkyy noita. Eli tämä oli tämmöinen www.aim.org-työkalu. Ja sitten siirsin tähän viimeiseksi, tämän opintokokonaisuus löytyy helposti, koska nämä on tavallaan tämmöisiä aika perusasioita ja ajattelin, että käydään läpi, jos keretään. Eli onko opintokokonaisuudesta saatavilla riittävästi ajantasaista tietoa ja tavoittaako se tieto ylipäätänsä kohderyhmän ja onko verkko-osoite kuvaava, ymmärrettävä ja helposti arvattava. Käytetäänkö opintokokonaisuudessa metatietoja, esimerkiksi otsikko, asiasanat ja julkaisija, ja löytävätkö erilaiset hakukoneet opintokokonaisuuden. Ja tämä voisi kuvitella, että tämä hakukone olisi tämmöinen tekninen juttu, niin sisällöntuottajat voivat vaikuttaa tuottamalla sen materiaalin, mitä annetaan näille hakukoneille, eli minkä perusteella hakukoneet etsii, ja samalla tavalla myöskin sisällön otsikointi vaikuttaa siihen, että miten ne nousee hakutuloksissa nämä materiaalit, joten sisällöntuottaja pystyy vaikuttamaan hyvin paljon siihen, että millä tavalla tämä materiaali löytyy. Tämä laatukortin loppu käsittelisi näitä saavutettavuuskriteerejä teknisille toteuttajalle, mutta niitä ei nyt